no way to answer the phone, Susie. Hello, Matthew's residence. This is Jimmy. Just a minute, please. Uncle Bill, Captain Adams wants to talk to you. Thanks, Jimmy. Se on lauantai. Ei ole enää aamu, nyt on päivä, nyt on lounaan aika. Tänään ei ole tapahtunut yhtään mitään. Mä nukuin pitkään, muksut ei nukkunut pitkään. Aamu 5:ltä kuulin 6-vuotiaan kundin jupinaa olohuoneesta, kun telkkarista ei tullut ohjelmaa ja Netflix ei toiminut. Onneksi Yle Areena tuli ja pelasti. Lounaan jälkeen tyttö lähtee ekstra voimistelutreeneihin, kundi menee kaverilleen. Mitä minä teen? Aivan. Käyn leikkaamassa eilisen vlogin. Teen töitä. Vlogin nyt pitää päivittäin saada ulos, sehän nyt on itsestään selvää. Siinä vaiheessa tietää onnistuneensa, kun molemmat lapset kehu, että on hyvää ruokaa. Treeneissä, kundi meni kaverilleen, mulla on pari tuntia tässä aikaa, tai no, vähän reilu tunti tehokasta peliaikaa, niin mä leikkaan eilisen vlogin paketti, jonka mä unboxaan sitten vähän tossa myöhemmin. Mut jotain sieltä löytyy. Se on sunnuntai-iltapäivä. Tänään on 3. päivä putkeen, kun tytöllä on voimistelutreenit. Hyvin se jaksaa, oli ihan älyttään innoissaan. Eli nyt on tietysti vähän enemmän treenejä, kuin on toi kauden päättäjäsi jouluesitys tulossa. Meidän oli tarkoitus lähteä valokuvaamaan pojan kanssa siitä siksi aikaa, kun toinen on treeneissä. Mutta kotoa lähtiessä oli niin älytön hässäkkä ja vauhti päällä, me oltiin kaikki niin innoissaan, että me unohdin avaimet kotiin. Mut ei hätää, onneksi me saadaan noi vara-avaimet tosta mun äidin luota, eli käydään ne hakemassa ja toivottavasti me heitään vähän valokuvaamaan vielä. Vai mitä? Joo. Näin on.